Emme todellakaan ole sähkötekniikan keskittynyt yhtiö, kuten huomasit. Arvoisa Raati, arvoisa yleisö, muutama sana Sulakkeesta. Sulakke on virtuaalimaailmoihin ja online-yhteisön keskittynyt yhtiö, joka päätuote on Habbo Hotel, maailman suurin virtuaalimaailma ja yhteisö, joka on suunnattu teineille. Toisena tunnettuna täällä Suomessa on IRC Gallery, joka on Suomen ylivoimaisesti suurin yhteisö nuorille aikuisille, yli 800 000 käyttäjää viikossa. Vähemmän tunnettu on Virtual Magic Kingdom, joka on virtuaali- ja pelimaailma perustuen Disneyn huvipuistoihin rakennettu yhteistyössä Walt Disney Companyn kanssa. Ja uusimpana aluevaltauksena maailman tietääksemme ensimmäinen virtuaalinen mobiilimaailma nimeltä minifriday.com, joka on kerännyt jo 250 000 käyttäjää, ikään kuin pilottiprojekti, jota jalostamme nyt kaupalliseksi tuotteeksi. Meillä on tällä hetkellä yli 10 miljoonaa käyttäjää kuukaudessa, 32 maassa maksujärjestelmiä. Erikoisuutena meillä on se, että suurin osa rahoistamme tulee käyttäjätuloista ja nyt kasvavassa määrin myöskin mainonnassa. Meillä on 155 mikromaksujärjestelmää kytkettynä ympäri maailmaa. Meillä on 300 työntekijää 15 toimistossa. Liikevaihtomme oli noin 45 miljoonaa viime vuonna. Ja miten aiomme kasvua eteenpäin? Parantaa luonnollisesti nykyisiä tuotteitamme, mutta avata uusia tuotteita ja palvelukonsepteja uusille kohderyhmille, kasvattaa mainosmyyntiä, jossa näemme valtavan potentiaalin, kansainvälinen infrastruktuuri, joka on meillä aika uniikki, sen hyödyntäminen ja tietenkin vielä laajentua periaatteessa kaikkiin maapallon maihin. Kiitos.